Oli kylmä ja sateinen yö, ja pimeys näytti nielevän koko kaupungin. Miljonääri, joka tunnettiin kylmänä ja etäisenä, ajoi luksusautollaan tyhjillä kaduilla, palaten loistokkaasta tilaisuudesta. Katulamput vilkuttivat heikosti märän tuulilasin läpi, luoden surullisen ja synkän maiseman. Yhtäkkiä jokin sai hänen huomionsa. Jalkakäytävän reunalla, rankkasateessa, oli pieni hahmo, yksin ja väristen. Se oli lapsi. Miljonääri, jonka sydän oli kovettunut ylellisen ja välinpitämättömän elämän myötä, tunsi jotain muuttuvan sisimmässään. Hän pysäytti auton äkkiä, jolloin vesi roiskui ympärille, ja astui ulos, tuntien sateen kylmän kastavan kalliin pukunsa. Hän lähestyi lasta, hänen äänensä melkein katoavan tuulen ja sateen ropinaan asfaltilla. Hän kysyi, mitä lapsi teki yksin sateessa, ja missä hänen äitinsä oli. Lapsi itkien vastasi, ettei tiennyt, että oli kadottanut äitinsä, ja pelkäsi. Miljonääri kyykistyi lapsen viereen, tuntien solmun kurkussaan. Sen pienen suojaamatoman hahmon haavoittuvuus sai hänet muistamaan jotain, jonka hän oli haudannut pitkään, oman lapsuutensa, täynnä hylkäämistä ja vaikeuksia. Kyyneleet sekoittuivat sateeseen hänen kasvoillaan. Hän sanoi lapselle, ettei tarvitse huolehtia, että he löytäisivät äidin ja että hän oli siellä auttamassa. Hän otti lapsen syliinsä, tuntien heikon ja märän kehon tärisevän. Autossa hän yritti lämmittää lasta takillaan, samalla kun hänen ennen kylmä sydämensä alkoi sulaa. Kaupungin autiot kadut näyttivät nyt epävarmuuden ja kivun labyrintilta, mutta hän oli päättänyt. Miljonääri, joka oli aina pitänyt itseään haavoittumattomana, tunsi ensimmäistä kertaa empatiaksi ja vastuuksi. Tämä yö ei ollut vain äidin löytämisestä, vaan myös unohtuneen ihmisyyden löytämisestä. Autossa tunnelma oli täynnä hiljaista jännitystä. Hugo, tuntuessaan kiireen rauhoittaa lasta, yritti aloittaa keskustelun. Hänen katseensa, joka oli normaalisti kiinnittynyt liiketoiminnan ja menestyksen teille, kiinnittyi nyt pieneen kalpeaan kasvoon vieressään. Hän sanoi lempeällä äänellä, nimeni on Hugo. Entä sinun? Lapsi, hiljaa ja tärisevänä, vastasi, Victor. Victor, ujo ja vähäpuheinen, tärisi ei vain kylmästä, vaan myös pelosta. Hänen pieni kehonsa oli kyyristynyt, silmät suuret ja pelästyneet. Nälkäinen vatsanmurina rikkoi hiljaisuuden, kuulostaen kovemmalta kuin sateen ääni auton katolla. Hugo, yrittäessään kuulostaa rauhoittavalta, kysyi, oletko nälkäinen, Victor? Kuinka kauan on kulunut siitä, kun olet syönyt jotain? Victor, melkein kuiskaten ja pelokkaana, vastasi, 2 päivää, en ole syönyt mitään. Hugo tunsi syvän pistoksen sydämessään. Ajatus niin pienen lapsen nälkään näkemisestä oli sietämätöntä. Hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä, sekoittuen päättäväisyyteen auttaa. Hän kiihdytti autoa, päättäväisenä löytämään ruokaa Victorille, samalla kun hänen ajatuksensa vaihtuivat menneisyyden ja nykyhetken välillä, vanhan minänsä ja miehen, joks hän oli tulossa. Päätöksellä ja tunteella täytetyllä äänellä Hugo sanoi, löydämme sinulle jotain syötävää, Victor. Lupaan sen. Ja sen jälkeen löydämme äitisi. Et ole enää yksin. Hugon sanat, täynnä tunteita, kaikui auton pienessä tilassa. Kylmä ja sateinen yö alkoi lämmetä, ei sään vuoksi, vaan miljonäärin sydämessä syttyneen myötätunnon liekin vuoksi. Victor, edelleen tärisevä ja pelokas, mutta nyt toivon pilkettä silmissään, katsoi Hugoon, ja hänen silmissään oli kipinä luottamusta, jota ei ollut ennen. Heidän matkansa sinä yönä oli vasta alkamassa, mutta Hugolle se oli matka lunastukseen, tilaisuus löytää uudelleen ihmisyys, jonka hän oli kadottanut varallisuuden ja menestyksen keskellä. Hugo, sydän tiukalla ja horjumaton päättäväisyys, ajoi ohitse kaupasta, joka myi kaikkea mahdollista. Sisällä hän nappasi vaatteita, pyjamat, sukkia, hanskoja, pipoja ja jopa muutamia leluja. Hän tunsi selittämätöntä kiirettä huolehtia pienestä Victorista, joka oli kyyristynyt matkustajan penkille, täristen kylmästä ja pelosta. Kassit täynnä ja mieli kuohuen, Hugo ajoi nopeasti sisarensa Bethin talolle. Hän tiesi tarvitsevansa hänen apuaan saadakseen lapselle kylvyn ja valmistellakseen lämpimän aterian. Perille saavuttuaan hän soitti ovikelloa kiivaasti, ja kun Beth avasi oven, hänen yllättyneisyytensä oli välitön.
Beth oli kauhuissaan. Hugo, mikä tämä on? Kuka tämä lapsi on? Hugo astui sisään Victor sylissään, lapsi märkä ja likainen sateen vuoksi, mikä teki Bethistä vieläkin hämmentyneemmän. Hän huomasi Hugon kasvoilla olevan vakavan ja huolestuneen ilmeen, jotain, mitä hän ei ollut koskaan ennen nähnyt. Hugo, yrittäen rauhoittaa tilannetta, sanoi, ole hyvä, tarvitsemme apuasi. Hänellä on kylmä ja nälkä. Voisitko antaa hänelle kylvyn samalla kun minä valmistan jotain syötävää? Beth, yhä järkyttynyt, nyökkäsi ja vei Victorin kylpyhuoneeseen. Kun Hugo järjesti ostoksia ja aloitti kananlihan valmistamisen, hänen mielessään kuohui sekavia ajatuksia ja tuntemattomia tunteita. Hän tunsi syvää ja selittämätöntä yhteyttä tähän kadonneeseen poikaan. Kylpyhuoneessa, kun Beth antoi Victorille kylvyn, hän huomasi jotain outoa pojan selässä. Hänen sydämensä puristui, mutta hän päätti olla mainitsematta siitä sillä hetkellä. Poikaa puhdistaa ja lämmittää oli tärkeintä. Keittiössä tuoksu alkoi täyttää ilmaa, tuoden mukanaan lohdullisen tunteen. Hugo oli jännittynyt, toivoen, että Victor voisi vihdoin lämmetä ja syödä jotain. Kun Beth astui sisään Victorin kanssa, puhtaana ja uusissa vaatteissa, Hugo tunsi toivon kipinän. Beth tarjosi Victorille kuumaa keittoa, jota poika alkoi syödä ahneesti, ikään kuin se olisi ollut paras ruoka, mitä hän oli koskaan maistanut. Kun poika söi, Hugo ja Beth vaihtoivat merkityksellisiä katseita. Jotain syvällistä tapahtui siellä, jotain, joka tulisi muuttamaan heidän elämänsä ikuisesti. Yö eteni ja myrsky ulkona jatkoi raivoamistaan. Kuitenkin talossa oli uusi tyyppinen myrsky, tunteiden ja paljastusten myrsky. Hugo tiesi, että tämä oli vasta matkan alku, monimutkainen ja jännittävä matka, jota hän oli päättänyt seurata, riippumatta haasteista, joita hän kohtaisi matkalla. Kun Victor ahmi kuumaa keittoa, Beth, yhä hämmentyneenä, vetäisi Hugon keittiön nurkkaan. Hänen kysymyksensä olivat nopeita ja täynnä huolta, katse tiukasti veljessään kuin yrittäisi löytää vastauksia hänen kasvoiltaan. Beth, kuiskaten jännittyneenä, kysyi, Hugo, kuka tämä poika on? Mistä löysit hänet? Miksi hän oli täysin märkä? Entä hänen vanhempansa? Missä hänen vanhempansa ovat? Hugo, syvään huokaisten, alkoi selittää. Hän kertoi Bethille sateisesta yöstä, siitä, kuinka hän löysi Victorin yksin ja pelokkaana jalkakäytävän reunalta. Hän puhui kylmästä nälästä, pojan haavoittuvuudesta, joka kosketti häntä syvästi. Kuitenkin Victorin vanhempien olinpaikasta Hugo ei saanut vastauksia. Se jäi arvoitukseksi, jotain, jonka vain Victor itse voisi selittää, mutta ujous ja pelko estivät häntä vielä puhumasta. Kun Victor oli lämminnyt ja syönyt, hän alkoi antautua väsymykselle. Hänen silmänsä, jotka olivat aiemmin olleet pelosta suurentuneet, kamppailivat nyt pysyäkseen auki. Hugo nosti hänet syliinsä ja vei vierashuoneeseen. Varovasti hän asetti pojan sänkyyn ja veti peitot hänen leukansa alle. Victor nukahti lähes välittömästi, hengittäen rauhallisesti, vihdoin rauhassa. Hugo palasi olohuoneeseen, missä Beth odotti häntä sohvalla. He istuivat hiljaa, kukin omissa ajatuksissaan. Syvä hiljaisuus, joka täytti tilan, oli lähes käsinkosketeltavaa, täynnä vastaamattomia kysymyksiä ja tunteita pinnalla. Beth omasta kulmastaan ei voinut karistaa ajatuksiaan siitä, mitä hän oli nähnyt Victorin selässä. Jotain häiritsevää, jotain, jota hän ei vielä täysin ymmärtänyt, mutta joka vaivasi häntä syvästi. Samaan aikaan Hugo mietti muutoksia, joita tämä yö oli jo tuonut hänen elämäänsä. Hän tunsi itsensä vetäytyvän polulle, jota hän ei ollut koskaan kuvitellut seuraavansa, polulle, joka oli täynnä epävarmuuksia, mutta myös outoa ja uutta toivoa. Ulkona myrsky jatkui, mutta talossa syntyi uusi tyyppinen myrsky, tunteiden ja paljastusten myrsky. Hugo ja Beth tiesivät, että Victorin saapumisen myötä heidän elämänsä ei koskaan olisi entisellään. Yön hiljaisuus oli vain alkusoitto monimutkaiselle ja jännittävälle matkalle, joka oli tulossa. Yö oli ollut pitkä ja uuvuttava ja Hugo ja Beth olivat päätyneet nukahtamaan sohvalle, ympäröittynä tunteiden ja huolien sekoituksella. Kun aamu viimein koitti, Beth heräsi päättäväisyyden tunteen kanssa.
Hän tiesi, että hänen täytyi ymmärtää lisää Victorin tarinasta, joten hän lähestyi poikaa psykologin pehmeydellä. Beth lempeällä äänellä sanoi, hyvää huomenta, Victor. Voisitko kertoa minulle hieman itsestäsi? Kuinka vanha olet? Missä perheesi on? Victor, yhä ujo ja pelokas, katsoi Bethia suurilla ja surullisilla silmillään ennen kuin alkoi puhua, ääni matalana ja epäröivänä. Victor ujosti sanoi, olen 8-vuotias. Oikea äitini kuoli, kun olin vauva, 6 kuukauden ikäisenä. Sen jälkeen olen elänyt isäpuoleni ja hänen uuden vaimonsa kanssa. Asuimme pienessä kaupungissa maalla. Beth kuunteli tarkkaavaisesti, jokainen Victorin sana tuntui iskuilta hänen sydämessään. Hugo istuen vieressä seurasi myös, kipu ja myötätunto kasvoivat hänen rinnassaan. Victor jatkoi, eräänä päivänä uusi äitini sanoi, että menisimme isoon kaupunkiin. Menimme bussilla ja aloitimme matkan. Eräässä asemassa hän meni ostamaan ruokaa, mutta ei koskaan palannut. Nukuin ja herätessäni olin yksin. Hugo ja Beth vaihtoivat merkityksellisiä katseita. Palapelin palaset alkoivat loksahtaa paikoilleen, paljastaen tarinan hylkäämisestä ja epätoivosta. Victor tärisevällä äänellä sanoi, kuljettaja vei minut poliisilaitokselle. Siellä kutsuttiin sosiaalityöntekijä, joka vei minut turvakotiin. Olin siellä yli 2 kuukautta, mutta vanhemmat pojat kiusasivat minua. Joten pakenin. Victorin ääni oli ohut säie äänestä, mutta hänen sanansa kantoivat valtavaa painoa. Hugo ja Beth kuuntelivat hiljaa, imeytyen jokaiseen kivuliaaseen yksityiskohtaan. Victor, kyynelien valuessa silmistään, sanoi, kävelin yli 20 kilometriä jalkaisin, kunnes löysin kuorma-autoterminaalin. Piilouduin säiliöön ja matkustin 2 päivää, kunnes saavuin tänne. Kaupungissa pyysin apua, mutta vain eräältä kahvilan naiselta sain ruokaa. Melkein viikon ajan hän antoi minulle jäämiä, mutta sitten hän katosi. Olin 2 päivää syömättä, kunnes löysit minut sateesta. Kun Victor kertoi tarinaansa, Hugo ja Beth eivät voineet pidätellä kyyneliään. He muistivat oman vaikean lapsuutensa, elämänsä turvakodeista toiseen, kohdaten samanlaisia haasteita. He näkivät itsensä siinä kadonneessa pojassa, ja muistojen kipu sekoittui myötätuntoon Victoria kohtaan. Seuraava hiljaisuus oli raskas, täynnä sanattomia tunteita. Beth ja Hugo tiesivät, että jollain tavalla heidän elämänsä olivat peruuttamattomasti kytköksissä Victoriin. Yhteinen kärsimys loi murtumatonta sidettä, hiljaisen lupauksen huolehtia tuosta kadonneesta pojasta. Aamun aurinko valaisi huoneen lempeästi, ja Hugon ja Bethin päättäväisyys kasvoi. He tiesivät, että he tekisivät kaikkensa tarjotakseen Victorialle turvallisuuden ja rakkauden, jonka hän ansaitsi, jotain, jota he itse olivat aina toivoneet, mutta harvoin löytäneet omassa lapsuudessaan. Lunastuksen matka kaikille heille oli vasta alkamassa. Kuultuaan Victorin koskettavan tarinan, Hugo tunsi kasvavaa kiireellisyyttä. Ilman viivyttelyä hän otti puhelimensa ja soitti nopeasti vanhalle ystävälleen, joka oli poliisipäällikkö. Hugo päättäväisenä sanoi, Carlos, täällä Hugo. Tarvitsen apuasi. Täällä on poika, Victor. Hän on kadoksissa ja tarvitsee löytää perheensä. Voisitko tutkia heidän olinpaikkansa? Toisessa päässä linjaa Carlos vastasi heti, ymmärtäen tilanteen vakavuuden. Hugo selitti lyhyesti, mitä hän tiesi, ääni täynnä huolta ja päättäväisyyttä. Carlos myötätuntoisesti sanoi, tietenkin, Hugo. Aloitan tutkinnan heti. Löydämme tämän pojan perheen. Kun Hugo päätti puhelun, Beth istui edelleen, ajatuksiinsa vaipuneena. Victorin sanat kaikui hänen mielessään, sekoittuen omiin lapsuusmuistoihinsa. Hän oli syventynyt syviin muistoihin, kipuun ja selviytymiseen, joista hän oli luullut päässeensä eroon. Kuitenkin jotain muutakin vaivasi häntä. Kuvastot siitä, mitä hän oli nähnyt Victorin selässä, palasivat jatkuvasti hänen mieleensä. Beth yritti löytää merkitystä noille merkeille, mutta ei onnistunut. Se oli kuin vajaa palapeli, elintärkeä pala, joka puuttui ymmärtämään koko pojan tarinan. Sohvalla istuessaan Beth tunsi tunteiden sekoitusta.
Oliko se kipu menneisyyden muistojen, myötätunto Victorin kärsimystä kohtaan vai kasvava tarve selvittää totuus noista merkeistä? Jotain syvästi vaivauttavaa oli piilossa siellä, ja hän tiesi, että hänen oli löydettävä se auttaakseen Victoria parhaalla mahdollisella tavalla. Talo oli hiljainen, mutta täynnä lähes käsinkosketeltavaa jännitystä. Hugo ja Beth tiesivät, että tämä hetki oli ratkaiseva. Carlosin tutkinta voisi tuoda vastauksia, mutta se voisi myös avata uusia haavoja. Odottaessaan uutisia he valmistautuivat henkisesti siihen, mitä oli tulossa, päättäväisinä suojelemaan ja huolehtimaan Victorista hinnalla millä hyvänsä. Aamunkoitto toi pehmeää valoa, mutta menneisyyden varjot ja tulevaisuuden epävarmuudet jäivät heidän ylleen. Hugo ja Beth olivat valmiita kohtaamaan haasteet, yhdistyneinä uuteen tarkoitukseen ja syvään haluun antaa Victorille mahdollisuus uuteen alkuun. Seuraavat päivät olivat täynnä jännitystä ja odotusta. Hugo ja Beth odottivat innokkaasti uutisia Carlosilta. Lopulta eräänä sateisena iltapäivänä puhelin soi ja Carlosin ääni toi sekoituksen toivoa ja huolta. Carlos puhelimessa sanoi, Hugo, minulla on joitakin tietoja. Tarvitsen löytää heidät henkilökohtaisesti. Olen matkalla. Hugo ja Beth odottivat sydämet sykkiessään kiihtyneinä. Kun Carlos saapui, hänen vakava ilmeensä viittasi siihen, että uutiset olivat tärkeitä. Hän astui taloon mukanaan kansio täynnä asiakirjoja. Carlos vakavana sanoi, Hugo, Beth, tutkimusteni aikana selvisi, että Victorin äiti oli kotoisin kaupungista, jossa olette eläneet äskettäin. Pojan äidinäidit ovat jo kuolleet, enkä onnistunut löytämään isäpuolta. Kuitenkin löysin joitakin asiakirjoja ja valokuvia, jotka voivat auttaa meitä. Carlos avasi kansion ja alkoi ottaa papereita esiin. Ensimmäiseksi hän näytti Victorin syntymätodistuksen ja joitakin lääkärintodistuksia. Sen jälkeen hän otti esiin sarjan vanhoja valokuvia ja asetti ne pöydälle. Hugo, uteliaana ja huolestuneena, kumartui katsomaan tarkemmin. Heti kun hänen katseensa osui valokuviin, Hugo tunsi maan haihtuvan jalkojensa alta. Kuvissa oli nuori ja hymyilevä nainen, jonka silmät loistivat ilosta, jonka Hugo muisti hyvin. Se oli Victorin äiti, mutta myös nainen, jota hän rakasti syvästi, nainen, joka oli saanut hänet sulkemaan sydämensä lähes 2 vuodeksi. Hugo sokissa, tärisevällä äänellä sanoi, ei se ei voi olla. Beth nähdessään veljensä reaktion, astui lähemmäksi ja katsoi valokuvia. Hugon kasvoilla oleva kauhun ja yllätyksen ilme oli ilmeinen. Hän oli pyörtymäisillään, muistojen tulva vyöryi hänen mieleensä kuin valtava aalto. Beth huolestuneena kysyi, Hugo, onko kaikki hyvin? Mitä tapahtuu? Hugo ei voinut puhua kunnolla. Hänen suuren rakkaustarinansa muistot palasivat täyteen voimaansa, vanha kipu avautui uudelleen hänen sydämessään. Nainen valokuvissa, Victorin äiti, oli sama, joka oli luvannut hänelle yhteisen tulevaisuuden, joka ei koskaan toteutunut. Carlos, ymmärtäen tilanteen vakavuuden, pysyi hiljaa antaen Hugon käsitellä tietoa. Beth asetti lohduttavan käden veljensä olalle, yrittäen juurruttaa hänet nykyhetkeen. Paljastus oli musertava. Hugo ja Beth huomasivat olevan mukana ei vain Victorin mysteerissä, vaan myös omien tarinoidensa syvyyksissä, kietoutuneina tavalla, jota he eivät olisi voineet kuvitella. Menneisyyden kipu ja tarve suojella Victorin tulevaisuutta sekoittuivat tunnekuohuun, jättäen heidät uuden ja odottamattoman matkan partaalle. Beth seurasi Hugon taistelua paljastusten käsittelyssä. Hänen mielensä oli myös myllerryksessä, yrittäen ymmärtää kaiken, mitä tapahtui. Yhtäkkiä jokin syttyi hänen muistissaan. Victorin selässä olevat merkit, niin tutut ja identtiset Hugon merkkeihin verrattuna, alkoivat saada merkityksen. Hän muisti, että he olivat lähteneet kaupungista juuri 8 vuotta ja muutama kuukausi sitten, sama aika, joka oli kulunut Victorin syntymästä. Täsmällisyys näytti olevan mahdoton ohittaa. Beth, yrittäen olla hälyttämättä ketään ja antamatta vääriä toiveita Hugolle tai Victorille, päätti toimia varovaisesti. Sinä yönä, kun Hugo nukkui emotionaalisesti uupuneena, Beth teki nopean tutkimuksen siitä, kuinka DNA-testi suoritetaan.
Hän päätti tehdä sen salassa vahvistaakseen epäilyksensä ennen kuin kertoisi kenellekään. Seuraavana päivänä Beth käytti hetken, jolloin hän oli yksin Victorin kanssa, kerätäkseen sylkinäytteen pojasta, naamioiden menettelyn hauskaksi leikiksi pojalle. Victor, tietämättömänä tapahtumien vakavuudesta, nauroi ja leikki, samalla kun Beth huolellisesti säilytti näytteen. Raskaalla sydämellä Beth lähti kotoa ja meni yksityislaboratorioon, jossa hän pyysi DNA-testiä. Hän selitti tilanteen mahdollisimman huomaavaisesti ja pyysi kiireellistä tulosta. Laboratorioteknikko, joka ymmärsi tilanteen vakavuuden, lupasi tehdä kaikkensa prosessin nopeuttamiseksi. Seuraavina päivinä Beth piti salaisuutensa, yrittäen toimia normaalisti emotionaalisen kaaoksen keskellä, joka ympäröi häntä. Hugo, yhä järkyttynyt valokuvien ja asiakirjojen löydöstä, oli entistä hiljaisempi, miettien menneisyyttä ja mahdollisia yhteyksiä Victorin kanssa. Beth puolestaan kiinnitti enemmän huomiota yksityiskohtiin, tarkkaillen jokaista vuorovaikutusta Hugon ja Victorin välillä, etsiessään tuttuja piirteitä, eleitä ja katseita, jotka voisivat vahvistaa hänen epäilyksensä. DNA-testin tuloksen odottaminen oli tuskallista, mutta hän tiesi, että hänen täytyi olla kärsivällinen. Lopulta viikkoa myöhemmin Beth sai puhelun laboratoriosta. Hänen kätensä tärisi vastatessaan. Laboratorioteknikko rauhallisella äänellä sanoi, rouva Beth, DNA-testin tulokset ovat valmiit. Voi vahvistaa, että on sukulaisuusyhteys herra Hugon ja poika Victorin välillä. Beth tunsi tunteiden aallon kulkevan lävitseen. Helpotus, järkytys, toivo ja pelko sekoittuivat hänen sydämessään. Totuus, jonka hän nyt kantoi, oli raskas taakka, mutta myös avain tulevaisuuteen täynnä uusia mahdollisuuksia. Tulokset käsissään Beth tiesi, että oli aika kertoa totuus Hugolle ja Victorille. Paljastus, joka oli tulossa, muuttaisi heidän elämänsä ikuisesti, yhdistäen menneisyyden ja nykyisyyden tavalla, jota kukaan heistä ei ollut voinut ennakoida. Beth istuu Hugon vieressä, sydän kiihkeästi hakaten paljastettavan totuuden vuoksi. Rauhallisella ja liikuttuneella äänellä hän alkaa kertoa Hugolle Victorista. Hän selittää, että Victor on hänen poikansa, Hugon menneisyydestä kumpuavan suuren rakkauden hedelmä, tarina, jonka Hugo oli jättänyt taakseen niin pitkäksi aikaa. Hugo, katsoessaan DNA-tuloksia, ei voi hillitä sisällä kasvavaa tunnetta. Silmät kyynelissä hän katsoo Victorin suuntaan epäuskon ja ilon sekoituksessa. Totuus valkenee vähitellen, kun hän haluaa poikaansa, joka ei enää ole tuntematon eksynyt, vaan oma veri. Victor, joka on käynyt läpi niin monta koettelemusta ja tuskaa, löytää vihdoin todellisen isänsä. Hän katsoo Hugoon tunteiden sekoituksessa, vielä käsitellen ajatusta perheestä uudelleen. He halautuvat tiukasti toisiaan, kyynelten valuessa kasvoille, symbolina helpotuksesta ja onnesta, kun he ovat vihdoin löytäneet toisensa. Hugo, päättänyt korvata poissaolonsa vuodet, päättää ottaa lomaa. Hän haluaa viettää enemmän aikaa Victorin kanssa, rakentaa yhdessä elämää ja korvata menetetyt vuodet. Edessä on uusi alku, täynnä lupauksia rakkaudesta ja keskinäisestä huolenpidosta. Näin Hugo, Beth ja Victor löytävät rauhan ja onnellisuuden, jota he ovat niin kauan etsineet. Perhe muodostuu ei vain veren, vaan rakkauden ja yhteisen tulevaisuuden halun kautta. Tämä on onnellinen loppu kaikille, jossa rakkaus voittaa kaikki vastoinkäymiset. Jos pidit videosta, tilaa kanava, laita tykkäys ja aktivoi ilmoituskello, jotta YouTube ymmärtää, että tämä video on tärkeä ja voi jakaa sen laajemmalle yleisölle ja auttaa kanavamme kasvamaan. Kiitos paljon ja nähdään seuraavassa videossa.